No niin, remontti on nyt suoritettu valmiiksi. Lattiassa tuli sitten valvovan rakennusmestarin tämän omakätisen pikkusurinan jälkeen. Tämän värinen ei ole enää sininen, vaan on tämmöinen ruskea kirjava. Se ei jäljittele mitään, vaan se on vaan niin kuin nyt sitten tämmöinen, että se ei ole yksivärisen tasainen, vaan monivärinen. Hehkulamput puuttuu vielä. Lamput on laitettu, pesty ja puunattu. Noi on vanhat 60-luvun lamput, putsattu vaan ja laitettu uudet johdot ja sinne ja ne katkaisijat tai pistorasiat siis, ettei tarvi sokeripalan kanssa pelata. Sitten on maalattu hyllyä ja leipälaatikkoa täytyisi putsata tuosta vielä, että saa vanhan sellaisenkin tuohon sitten ja näin. Eli hirmuinen tavaroiden paikalle roudaaminen tuossa alkaa seuraavaksi sitten, että ne kaikki taas löytyy, mitä tuonne on rahjustettu pitkiä poikon, niin sitten ne tulee takaisin sinne, minkä ne nyt sitten tuleekaan. Minäpä en tiedä sitä, mutta se on sitten sen ajan murhe, mihin ne sitten menee. Näin. Semmoinen siitä tuli. Ja mitä siihen alkuperäiseen kuvaan katsoo, niin se oli aika hirveän näköinen sillä alussa, että kyllä se nyt jo varmaan pikkasen paremman näköinen kuitenkin siihen nähden on. Ei viitti edes ottaa kuvaa tuolta toiselta puolelta, miltä toi toinen puoli nyt näyttää. Se näyttää tuommoiselta kaoottiselta. Hirveä sekasotku ja semmoista. Mutta ajan kanssa ja pikkuhiljaa varmaan sitten ehkä tulee seuraavaksi noin muut puolet tuosta sitten käsittelyyn, koska ei ne periaatteessa tuommoiseksikaan voi käytännössä jäädä. Tuohon kun kaatopaikalla olisi varmastikin sitten, kyllä. Mutta nyt pistetään varmaan pillit pussiin ja sillä lailla sitten. Aha, noin menikin tosta. Sitten täällä on jossakin katkaisija täällä. Sitten sammutetaan virrat poikki, kun niitä nyt viit jättää, kun tänne nyt ei sillä tavalla. Tässä ei ole nyt justiin ketään, niin pistään virrat poikki. Jep. Palataan asiaa ja katsellaan.